Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korppyry ja sinä et, niin hyvässä kuin pahassa. Tänään halusin puhua teille tapahtumasta nimeltä Tulliselvitys Vol. 3, joka järjestetään Naantalin vapaa-aikatullilla, Henrikin katu 7. Lauantaina 9. päivää marraskuuta 2013 alkaen kello 6. Tämä on siis musiikkitapahtuma. Siellä esiintyy Play Your Pause, Sinister Glitter, Alibi ja Harmi. Ja tapahtuma on ilmainen ja ikärajaton ja päihteetön, kai. Mä veikkaisin ainakin, vaikka sitä ei täällä lue. Mä en usko, että siellä katsotaan hirveän hyvällä, jos sä ilmestyt sinne viinapullon kanssa. Ja hetkinen, nopea rundown näistä bändeistä. Play Your Pause, heidän oman sivunsa mukaan, he ovat Naantalista. He ovat pop rock bändi, eli naantalilainen pop rock bändi. Ja sitten Sinister Glitter taas on turkulainen rock bändi. Anteeksi, mulla on Facebook espanjaksi. Mutta mä veikkaisin, että intereses en grupos musicales meinaa niinku, että musiikilliset vaikutteet. Ja siellä luetellaan ACDC:tä, Kissia, Guns N' Rosesia, Motorheadia, Ramonesia, ZZ Topia, Aerosmithia, Led Zeppelinia, Sweatmaster, Extreme, J&E. Eli semmonen on siellä esiintymässä. Ja sitten on Alibi, josta, jos et tiedä mitään, niin mä koitan muistaa laittaa vaikka nyt naamani päälle annotationin mun omaan videooni, mikä on heidän haastattelunsa. Menkää katsomaan se, jos ette tiedä, mikä on Alibi ja teitä kiinnostaa. Viimeinen esiintyjä tuolla, viimeisenä vaan ei vähäisimpänä, on Harmi, joka on ehkä yksi mun lempibändeistäni. Ja ehdottomasti semmonen bändi, kenen keikoilla mä oon ollut eniten, kun mä en yleensä hirveästi käy keikoilla, mutta sit jos mä käyn jossain keikoilla, niin se on yleensä Harmin keikka. Ja heillä on tullut heidän ensimmäinen studioäänityksensä, Lentokalat. Okei, en mä tuu ikinä muistamaan, että milloin se tuli, mutta kumminkin on tullut useita kuukausia sitten. Ja heiltä on hyvin pian tulossa toinen studioäänitys. Mä laitan taas annotationin tähän Lentokaloihin, niin naamani päälle. Ja sitten, jos mä muistan, silloin kun paperisotaa ilmaantuu, olettaen että se ilmaantuu myös YouTubeen katsottavaksi ja kuunneltavaksi, niin sitten mä laitan siihen annotationin vaikka tähän näin. Suurin piirtein. Mä en ole edes ihan varma, että onko mä suunnannut ton kameran oikein, joten te ette välttämättä edes näe mun vasenta kättä tällä hetkellä. Jos te ette näe mun vasenta kättä, niin sit unohtakaa vasen käsi, sit se annotation tuleekin tähän näin. Jos te nyt ette näe kumpaakaan, niin sit se tulee tähän näin niin kuin mun leuan alle. Mä oon vähän epävarma siitä, että mitä kaikkea toi kamera nyt näkee. No, ei siinä mitään. Nyt mä oon käynyt nopeasti läpi nämä kaikki esiintyjät täällä. Te luetaan vielä tapahtuman oma description niitä Facebook-sivuilla. Eli edellä mainitut yhtyeet räväyttävät Naantalin ylösalaisin ja tuovat elämän syksyiseen lintukotoomme. Tilaisuus on aivan keskimmällä keskustassa vapaa-aikatullilla aivan linja-autoaseman. Mä en tiedä minkä takia toi olisi niin kuin lainausmerkeissä vieressä. Joten kulkuyhteydet ovat mitä mainioimmat. Olit sitten täältä tai muualta, suosittelen lämpimästi saapumista paikalle sankoin joukoin vuoden kulttuuritapahtumaan. Ja en voi kyllä allekirjoittaa yhtään enempää tätä. Mä suosittelen tosiaan lämpimästi saapumista paikalle sankoin joukoin, koska tosta tulee todennäköisesti perkeleen hieno tapahtuma. Mä tiedän sen siitä, että mä oon ollut Tulliselvitys 2. ja Tulliselvitys 1. Ja ne ei jättänyt kylmäksi. Ei tässä muuta. Morjens!